Sohvalla perustetaan tällä viikolla blogia, eli joka päivä on tulossa video blogin perustamisesta. Ja tässä ensimmäisessä videossa käydään läpi syitä, että miksi sun pitäisi perustaa blogi, koska siis mun mielestä sun ehdottomasti pitäisi. Ja mulla on 6 hyvää syytä siihen, miksi bloggaaminen kannattaa. Bloggaaminen kannattaa kaikille, mutta erityisesti jos sulla on yritys, niin kannattaa perustaa sille yritykselle blogi. Ja aivan erityisesti, jos sä vasta suunnittelet yrityksen perustamista, niin bloggaaminen on oikeasti tosi hyvä tapa aloittaa se. Sulla ei tarvitse sitä vielä yritystä olla ollenkaan olemassa, sulla on vasta idea, perusta blogi, ala blogata siitä aiheesta, mistä sä haluat sen yrityksen perustaa. Se on mahtava tapa kirkastaa itsellesi sitä sun liikeideaa, saada valmiiksi jotain seuraajia sille sun tulevalle yrityksille, ja sitten se blogi muuntuu aika näppärästi yrityksen nettisivuksi, sit kun sen aika on. Ensimmäinen ja tosi hyvä syy blogin perustamiseen on se, että bloggaaminen on oikeasti todella hauskaa. Bloggaamalla tutustuu uusiin ihmisiin, uusiin asioihin, ja bloggaamalla inspiroituu tosi paljon siitä omasta tekemisestään. Toinen syy blogin perustamiseen on se, että blogissa on todella helppo tuoda esiin omaa osaamistaan ja omaa asiantuntijuuttaan. Blogipostauksessa pystyy ihan eri tavalla nostamaan sitä omaa tietotaitoa esiin kuin jossain sosiaalisen median postauksissa tai sitten vaan nettisivuilla, jossa ei tapahdu juuri muuten yhtään mitään. Eikä sun siis tarvitse olla mikään ammattilainen tai varsinainen alan huippuasiantuntija perustaaksesi blogin, jossa sä tuot kuitenkin esiin osaamista tai opettelet jonkun asian tekemisistä. Mieti vaikka leivontablogeja, mitä on ihan mielettömän hienoja maailmanpullollaan, jossa annetaan ohjeita, miten tehdään upeita kakkuja. Ei nekään kaikki ole ammattilaisia, mutta niillä on tietotaito niillä ihmisillä, jotka bloggaa, ja ne tuo sen hienosti esille näissä blogeissaan. Kolmas syy blogin perustamiseksi on se, että se tekee yrityksen nettisivuista houkuttelevat, tai mistä tahansa nettisivuista houkuttelevat, kun siellä on blogi. Se blogi tekee nettisivut eläväksi, koska koko ajan tuotetaan uutta sisältöä, jonka perässä tulee sekä vanhat asiakkaat ja lukijat, että myös uudet, koska siellä nettisivulla tapahtuu koko ajan jotain. Jos nettisivulla ei ole mitään päivityksiä koskaan, tai jos siellä päivitetään aukioloaikoja tai joululomia, niin se ei riitä siihen uuden lukijavirran tuottamiseen, mutta blogi on siihen erittäin mainio tapa. Neljänneksi, blogi on sitä kuuluisaa sisältömarkkinointia. Sisältö on nyt kuningatar, ja blogi on sitä sisältöä nettisivuille ja yrityksille. Mä en väitä, että bloggaaminen tai sisältömarkkinointi on mitään maailman yksinkertaisimpia asioita, jotka toimii tosta noin vaan naps, mutta blogilla on oikeasti helppo lisätä asiakasvirtaa, ja se on helppo kääntää myynniksi. Ja blogi ei ole vaan sisältöä sinne yrityksen nettisivuille, vaan se on sisältöä myös sosiaaliseen mediaan, uutiskirjeisiin, muihin kanaviin. Hyvä blogipostaus on sellainen, jolla on pitkä elinkaari, eli sä voit jakaa sitä samaa postausta uudestaan ja uudestaan erilaisissa kanavissa, vaikka 2 vuoden päästä, jos sen sisältö on niin hyvä, että se kantaa sinne saakka. Ja sä tavoitat sillä postauksella aina uusia ja uusia ihmisiä, jotka ei ole sitä vielä aikaisemmin nähnyt. 6. ja viimeinen syy blogin perustamiseksi on se, että blogilla on tosi paljon helpompi kerätä sähköpostilistaa, kuin jos olisi vain nettisivulla joku tylsä lomake, johon täytetään sähköpostiosoite ja etunimi ja painetaan tilaa. Sähköpostilista on todella hyvä myynnin väline, mutta myös harrastajabloggaajille, joiden tarkoitus ei ole myydä suoraan kenellekään mitään, niin se on tosi hyvä väline saada uusia lukijoita ja saada sitoutuneita ja innostuneita lukijoita nimenomaan. Tässä oli 6 hyvää syytä siihen, miksi kannattaa perustaa blogi, ja huomisessa videossa mennään syvemmin siihen blogin perustamiseen, minkälaisia toimia se vaatii, että saa blogin pystyyn ja toimivaksi. Kiva kun katoit, tilaa kanava, niin et jää paitsi näistä sohvalla sessioista, jossa puhutaan sosiaalisesta mediasta, bloggaamisesta ja sisältömarkkinoinnista. Moi!